Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa GoGolfin viikkoina kuin pari. Kuten näette, niin jopa täälläkin päin maailmaa Pohjoispuolassa ollaan saatu vähän väriä kasvoille ja ollaan reissattu ympäri Eurooppaa hyvin hyvällä mielellä. Mutta Suomessahan tapahtuu ja Euroopassa tapahtuu ja nyt kerrotaan mitä siellä tapahtuu. Nimittäin tällä viikolla käännämme katseet kohti Skotlantia ja siellä pelataan Scottish Open. Euroopan Tour yksi suurimmista kilpailuista ja ennen kaikkea mielenkiintoa luo se, että se on British Openin valmistava kilpailu. Senkin takia paljon USAsta tullut tähtiä mukaan kilpailemaan Euroopan Tour, muun muassa Phil Mickelson ja siellä on mukana myös Rory McIlroy, jonka on muuten huhuttu deittaileva uutta sellaista mallityttöä. Siitä lisää sosiaalisessa mediassa, mutta saa nähdä miten siellä käy. Suomalaista Roope Kakko ja kuningas Ilonen, Mikko Ilonen mukana. Nyt on isoja aikoja äärellä ollaan, niin Roope esittänyt hyviä otteita, mutta jos on ihan menty päätyy asti, tarvii edelleen paljon euroja, jotta saisi sitten tuon pelioikeuden varmistettua myös ensi kaudelle. Katsotaan miten siellä menee. Mikko Iloselta me odotetaan ainoastaan voittoa. Niin Scottish Open kuin British Open. Viime vuonna Phil Mickelson voitti Scottish Open ja heti perään British Open, joten nyt se on Ilosen vuoro. Viikon kenttiä. Sellaisiakin löytyy tällä viikolla. SHG Lakisto. Uusi kenttä, tai ei uusi kenttä missään, vaan uusittu kenttä. Saatiinko remontti valmiiksi viime vuoden alussa. Itsekin olen se pelannut, erittäin positiivinen kokemus remontin jälkeen varsinkin. Kannattaa käydä katsomassa, olisiko 40 euroa, tai on 40 euroa, sisältää lounaa. Ja sitten Seagolf Rönnäs, siellä tarkemmat speksit GoGolfin sivulta, 50 taisi olla 2 henkilöä. Ja siellä on vähän enemmänkin tarjouksia, siellä on 27 reikää, upea merenläheinen paikka. Me olemme täällä tällä hetkellä Sierra Golf Clubilla. Lähdetään kohta tuonne haastamaan golfkenttää roadtripin kuvaukset. Menneet kuten luonnollisesti nappiin niin kuin aina. Aurinko paistaa, ilman lämmin ja naiset kauniita. Ei muuta kuin hyvästi ja nähdään siellä Suomessa sitten joskus kun aikanaan palataan.